Brännisärin alussa. Keittelitte kulta Katriina ja söitte pulla pitkostaan. Kauniit ja rohkeat kesti 45 minuuttia. Ja siinä oli vielä silloin se vanha alkutunnari. Kattolampun alla, siinä sängyn laidalla, Nora katseli koniksia, kun Ritke pussas Brukeaa. Tänä jouluna mummon sisko kylään tuli, ja katselitte jälleen koniksen. Mummon sisko 8 väsähti, siinä jäit vielä valvomaan. Seinän takana mummon sisko jatkoi kuorsaamistaan. Sulla oli yliaistit, hän ei kuulu yhtään mitään. Kattolampun alla, siinä sängyn laidalla, Nora katseli poliksia, kun Ritke pussas Brukeaa. Kattolampun alla, siinä sängyn laidalla, Nora katseli koneksia, kun Ritke pussas Brukeaa. Katsotaan nyt.